Ai, ai, tossa tuli. Sielu ravittua. Oli hyvää kyllä, saatana. Elämän niitä pieniä iloja. Onks täällä paska, kun haisee? Istus nyt paskan päältä. Mähän istuin paskan päältä, kuulkaas ihmiset. Tälleen voi käydä joskus, kun on koira. Nyt mulla on perse paskassa. No, ei kai se. Ihmettelinkin, kun haisee sellainen. Onkohan mulla perse paskassa vai? Mikä paskassa? Oi joo, kakka. Kohta tulee myrjö. Oi, oi, oi. Oho. Sinne sitä vaan. Ei vittu. Ei minusta vittu. Siivoojaa. Kyllä tulis. Ai ja millähän sitä vähän pyyhkis. Käy Antti maahan nyt. Hei, sinne niin. Paskalurtti. Millähän sitä pyyhkis. Äiti, tuu pyyhkimään. Oi, oi, oi. On kai siitä nyt suurimmat pois. Laitetaan vaatteet pesua. Tälleenkin voi joskus käydä, kuulkaa, kun on koira. Tommonen kun on tuolla, niin ei voi mitään. Sillekin. Se äsken yritti kyllä kakkaa tehdä, mutta ei irroa, mutta nyt irtos. Hyvä.